tämä pieni maa jalkojen alla. Taivas suunnaton päälläpään ovat seuranneet koko matkani ajan. Tämä pieni maa kaikkialla, ystäväni on tänne jään, kunnes askeleet vievät yli viimeisen rajan. Jalat pidän mullassa maailman, katsellani taivasta tavoitan. Tiedän minne matkaani tehdä saan, olen kansalainen kahden maan. Jalat pidän mullassa maailman, katsellani taivasta tavoitan. Tiedän minne matkaani tehdä saan, olen kansalainen kahden maan. Olen tuntenut tuulen tuoksun, kuullut aaltojen pauhinan. Olen nähnyt sen, kun sataa valkoista lunta. Olen huomannut ajan juoksun, nähnyt varjojen kasvavan. Mutta pelkää en, unelmani ei ole unta. Jalat pidän mullassa maailman, katsellani taivasta tavoitan. Tiedän minne matkaani tehdä saan, olen kansalainen kahden maan. Jalat pidän mullassa maailman, katsellani taivasta tavoitan. Tiedän minne matkaani tehdä saan, olen kansalainen kahden maan. Täällä työni teen, iken ja nauran, taivaan peltoni kynnän maan. Rauhan siemenen, kylvän riitan ja sotin. Kerran paikalleen lasken auran, kerran viljani korjataan. Silloin tiedän sen, olen tullut viimeinkin kotiin. Jalat pidän mullassa maailman, katsellani taivasta tavoitan. Tiedän minne matkaani tehdä saan, olen kansalainen kahden maan. Jalat pidän mullassa maailman, katsellani taivasta tavoitan. Tiedän minne matkaani tehdä saan, olen kansalainen kahden maan. Jumalan armoa ja rauhaa sinulle, ystävä ja kristitty, missä oletkin ja kuka seuraa tätä meidän Jumalan palvelusta. Me olemme saaneet nytten Jumalan armosta käydä uuteen vuoteen 2022 ja otamme kaiken vastaan Jumalalta hyvän, mitä hän meille antaa. Ja jos joudumme koettelemuksiin, muistathan ystävä, että me emme mene yksin näitä koettelemuksia läpi, vaan hän, joka on vahva ja armollinen ja pitkämielinen, on meidän kanssamme. Tänään haluan täältä Jumalan sanasta jakaa sinun kanssasi joitakin ajatuksia. Ja tällaisen teeman olen tänään saanut sydämelleni kuin hedelmä. Ja haluan jotakin täältä lukea. Menemme tänne Galatalaiskirjeeseen ja luemme täältä 5. luvusta meille täältä hyvän muistutuksen siitä, mitä hyvää hedelmää on olemassa. Mutta hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, itsensä hillitseminen. Sellaista vastaan ei ole laki. Ja ne, jotka ovat Kristuksen Jeesuksen omat, ovat ristiinnaulinneet lihansa himoineen ja haluineen. Jos me hengessä elämme, niin myös hengessä vaeltakaamme. Älkäämme olko turhan kunnian pyytäjiä, niin että toisiamme ärsyttelemme, toisiamme kadehdimme. Täällä oli meille
Jumalan sanasta muistutus tällaisista ominaisuuksista, hedelmästä, jota kutsutaan pyhän hengen hedelmäksi. Sellaisia ominaisuuksia, mitä Kristuksessa on, mitä Jumalassa on. Ja todellakin Jumalan pyhän hengen hedelmässä on. Ja mihin meidän tulisi myös pyrkiä ja kasvaa. Tiedätkö, ystävä, on monenlaista teollisuutta olemassa maailmassa ja on olemassa liiketoimintaa, on olemassa myös maahantuontitoimintaa ja vientitoimintaa. Miten tämä tähän liittyy? Tiedätkö, hedelmien maahantuonti ja varastointi on hyvin tarkkaa puuhaa. Esimerkiksi appelsiinien käsitteleminen pitää sisällään monia tietoja ja taitoja tarvitsevia seikkoja. Maahantuontierien saapuminen yritetään saada osumaan kunkin appelsiinilajikkeen satokausien parhaimpaan hetkeen. Makukin on parhaimmillaan tietyissä lajikkeissa, joissain voi olla vähän huonompi maku. Kestävyys puolestaan on parempi toisissa mausta riippumatta. Ja joidenkin lajikkeiden maku voi olla haastavan kirpeä. Liian pitkä varastointi myös pilaa kuitenkin ne hyvätkin hedelmät. Lämpöäkään ei saa olla liikaa, mutta toisaalta ei saa olla myöskään liian kylmä varastoinnissa. Joka tapauksessa appelsiinit tulisi saada kauppoihin nautittaviksi silloin, kun ne ovat parhaimmillaan. Varastossa makuuttaminen voi tuhota kokonaisen tuontierän. Varastoinnin yksi perustyövaihe on myöskin appelsiinien lajitteleminen. Jokaisessa tuodussa erässä on mukana myös huonoja hedelmiä. Huonot hedelmät tulee poistaa välittömästi pois. Muuten hyvätkin appelsiinit voivat päästä pilalle homeen sekä appelsiinikärpästen vuoksi. Huonot hedelmät eivät kelpaa oikeastaan mihinkään. Ne vaan heitetään pois. Kuitenkin satokauden parhaimpaan hetkeen sekä oikeaan lajikkeeseen osuva maahantuonti saa aikaiseksi kuluttajien nautittavaksi hyviä hedelmiä ja oikein nautinnollisia hetkiä. Se puolestaan ravitsee sekä tekee hyvää kuluttajille ja tekee näin ollen hyvää ympärille. Kristityn ihmisen hengellinen elämä on kasvua. Olemme Jeesuksen Kristuksen armon työn vuoksi pelastettuja ja täysin kelvollisia yksin hänen työnsä perusteella. Ja vain hänen työnsä perusteella. Ja huomaa, pysymme myös sellaisina, jos pysymme Kristuksen luona. Kuitenkin hyvä Jumala on katsonut meille parhaaksi, että me myöskin kasvaisimme kristittyinä. Ja tulisimme Jeesuksen ominaisuuksien kaltaisiksi. Merkkinä Jeesuksen kuvan kaltaiseksi kasvamisesta on hengellinen hedelmä, joka alkaa näkymään meissä. Ja huomaa, tämä on pyhän hengen hedelmä. Mitä kristityn kasvua kuvaava hengellinen hedelmä oikein sitten on? Kuinka sitä voisi saada näkymään itsessään ja mitä se pitää sisällään? Jeesuksen kuvan kaltaisuuteen kasvavan kristityn hengen hedelmästä opetetaan meille juuri apostoli Paavalin mukaan tässä galatalaiskirjeessä. Kristityn ihmisen kasvun merkkinä on lyhyesti sanottuna jumalalliset, Jeesuksen kuvan kaltaisuuden mukaiset ominaisuudet, jotka ihmeellisesti muuttavat meidät ja tekevät hyvää meidän ympärillämme olevassa maailmassa.
nämä ominaisuudet eivät tule meistä itsestämme. Ja nämä ominaisuudet alkavat näkymään käytännössä, kun elämme elämää ja sen eri tilanteissa. Me ihmiset emme voi saada niitä aikaiseksi itse jotenkin niitä tekemällä tai valmistamalla niitä. Pyhä Henki vaikuttaa niiden ilmenemiseen. Meidän tuleekin ainoastaan antaa Jumalan Pyhän Hengen tehdä ihmeellinen muuttava työnsä meissä. Pakkoa ei ole. Ongelmalliseksi tosin kristityn osalta silloin muodostuu se, jos kristityn elämästä ei löydykään hedelmää, tai se, että hyvän hedelmän puuttuessa tyhjiön voikin täyttää huono hedelmä. Kyseessä on toisin sanoen sanottuna ihmisen lihalliset teot. Luetaan täältä Jumalan sanasta, mitä meille sanotaan tästä hedelmästä myös. Luetaan täältä, mitä muistutetaan meille tästä hedelmästä. Luetaan täältä Luukkaan evankeliumista ja täältä 13. luvusta ja sen 6. jakeesta. Ja hän puhui tämän vertauksen, eräällä miehellä oli viikunapuu istutettuna viinitarhassaan ja hän tuli etsimään hedelmää siitä, mutta ei löytänyt. Niin hän sanoi viinitarhurille, katso, 3 vuotena minä olen käynyt etsimässä hedelmää tästä viikunapuusta, mutta en ole löytänyt. Hakkaa se pois, mitä varten se vielä maata laihduttaa. Mutta tämä vastasi ja sanoi hänelle, Herra, anna sen olla vielä tämä vuosi, sillä aikaa minä kuokin ja lannoitan maan sen ympärillä. Ehkä se ensi vuonna tekee hedelmää, mutta jos ei, niin hakkaa se pois. Ystävä, tämä hedelmä on hyvin tärkeää kristillisessä elämässä. Evankeliumeissa sekä Uuden testamentin kirjeissä löytyy yllättävän runsaastikin eri kohtia, missä meitä opetetaan eri tavoin kristityn kasvuun liittyvästä hedelmästä. Ja myöskin sen puuttumisesta tai tällaiseen Pyhän Hengen kasvuprosessiin antautumisesta. Evankeliumeissa meitä peräti varoitetaan hedelmän puuttumisen vaaroista ja siitä, miksi hyvä hedelmä on niin tärkeä osa-alue Kristuksen meitä kasvattavassa hyvässä kasvuprosessissa. Tässä, mitä me luimme juuri Luukkaan evankeliumista, tulee esille myöskin Jumalan armollinen meidän paimentaminen sekä meistä huolehtiminen. Täällä sanottiin meille, kuinka ei löytynyt hedelmää ja tällaista näitä ominaisuuksia, hyviä Pyhän Hengen ominaisuuksia, mutta sieltä vastattiin meille, anna sen vielä olla, ehkä siitä löytyy, kun me kultivoimme tätä kasvia. Ja kun me odotamme vuoden, tästä löytyy meille lohdullinen ja hyvä muistutus, kuinka Jumala tietää sen, miten me elämme vielä tässä lihallisessa olemuksessamme ja kuinka meidän lihamme taistelee Pyhän Hengen toimintaa vastaan ja sitä hyvää, mitä Pyhä Henki haluaisi saada meissä aikaiseksi. Raamatun teksteissä löytyy eri vertauksia, joissa meitä opetetaan
jopa peräti kasvitieteellisin vertauksin siitä, miten hyvä hedelmä voi alkaa kasvamaan ja siitä, miten hyvän hedelmä, mikä sen tarkoitus on meille. Kuitenkin kaikkien näiden asioiden tulisi olla myös sinulle henkilökohtaiseksi siunaukseksi. Huomaa, tämä antautuminen Jumalan pyhän hengen kasvattamiin ominaisuuksiin onkin sinulle siunaukseksi. Henkilökohtaiseksi siunaukseksi. Se on sinulle ravinnoksi. Se on huomaa sinulle tuleva iloksi. Se on tuleva sinulle rakennukseksi. Lisäksi tämä hyvä hedelmä vaikuttaa hyvää meidän ympärillämme. Hyvää meidän ympärillämme olevien lähimmäisten sekä seurakunnan ihmisten keskellä ja tämän yhteiskunnan keskellä. Hyvä hedelmä ei enää ole siinä mielessä tarpeellinen iankaikkisuudessa. Hyvä hedelmä voi tehdä sille Jumalan meille suunnitteleman hyvän tässä ajassa, tässä maanpäällisessä ajassa. Toisin sanoen hyvää hedelmää ei pidä jättää käyttämättä tai varastoida sitä pilaantumaan. Näin sinä saat siunauksen, mikä on sinulle henkilökohtaisesti tähän suunniteltu itsellesi. Voi kuinka se on hyvää tekevä meille ja kuinka niin useasti meidän ihmissuhteissamme esimerkiksi hyvä hedelmä ja sen löytyminen vaikuttaa hyvää meidän kodeissamme, kouluissa, työpaikoilla, seurakunnassa, yhteiskunnassa, missä me olemme. Ajatelkaa, jos näitä ominaisuuksia löytyisi meistä, miten kaikki muuttuisi meidän ympärillämme. Se on sinulle omaksi siunaukseksi. Myös Jeesuksen ja Pyhän Hengen tällainen kasvatus, voidaanko sanoa näin, tai siihen antautuminen. Tällä tavalla me löydämme hyvää hänen luotaan. Me emme voi löytää tätä hyvää jostakin muualta. Me löydämme hyvää sieltä, kuka on hyvän tekijä. On myös ihmeellistä sekä myös peräti automaattista, kuinka ne kristityt, jotka antautuvat Jumalan pyhän hengen hyvään meitä kasvattamaan prosessiin, alkavat loistamaan hyvän hedelmän runsasta ja rikasta satoa. Niin se on tarkoitettukin. Se tekee meille ja ympäristöllemme hyvää. On myös ihmeellistä, kuinka Jumalan sana muistuttaa meitä, että Kristus moninkertaistaa myöskin hedelmäsadon. On ihmeellistä, että se sato tai hedelmä, mitä sinä et itse voi saada aikaiseksi, vaan minkä Jeesus sinulle siunaa, hän myös moninkertaistaa ihmeellisesti tämän hedelmän. Tämä hedelmä on todellakin hengen hedelmää. Se on pyhän hengen aikaansaannosta. Se on hyvin vapauttavaa sinulle ja minulle kristittyne. Pyhä henki onkin kaiken totuuden ja arvon kirkastaja, Jeesuksen Kristuksen kirkastaja. Jeesus Kristus on myös hyvän tarkoituksensa mukaan hyvien puiden hedelmien tarkastaja. Hänelle huomaa ja yksin vain hänelle kuuluu näiden hedelmien tarkastaminen.
hänelle kuuluu myös yksin hänelle näiden hedelmien lajitteleminen. Tämä työ ei kuulu meille, tämä kuuluu hyvälle, armolliselle Kristukselle. Hän on myös lausuva niiden tuomion. Hän on myös lausuva näin, kun me luimme Jumalan sanasta. Antaa sen vielä olla. Ehkä siitä löytyy vielä tulevana vuonna hyvä sato. Ystäväni, voi olla, että on mennyt 10 vuotta, on mennyt 20 vuotta tai 30 vuotta. Jeesus Kristus on armollinen. Hän haluaa, että sinä voit saada myös hyvän sadon. Ehkä siksi onkin kaikkein ihmeellisintä, että Jeesus Kristus on ihmeellinen ja armollinen kasvinviljelijä. Kun hedelmää ei ole, hän voikin odottaa. Hän voi myös puhdistaa ja hän voi myös oksastaa uudelleen, niin kuin meille apostoli Paavalin teksteissä lukee roomalaiskirjeessä, hän voi oksastaa meidät uudelleen. Ystäväni, kaikessa tässä onkin tärkeintä se, että me tulemme hyvän Kristuksen luokse, me antaudumme hänen hyvään toimintaansa, me antaudumme Jumalan pyhän hengen toimintaan, joka meitä muistuttaa. Minä voin kertoa teille, kuinka olen monta kertaa omassa elämässäni huomannut, kuinka jossakin ihan arjen keskellä pienissä tilanteissa olen kuullut ja tuntenut sisälläni pyhän hengen äänen, joka opastaa, älä tee näin. Tai olen kokenut näin, että hyvä, olet tehnyt nyt niin kuin pitää. Tällä tavoin me voimme saada sydämeemme vahvistuksen siitä, että me olemme hyvässä ohjauksessa. Me löydämme myös täältä Jumalan sanasta meille, milloin me olemme siinä tilanteessa, missä me tiedämme, että me saamme aikaiseksi hyvää hedelmää. Ja saamme tämän siunauksen itsellemme ja voimme sitä vaikuttaa myös muille. Tiedätkö, että hedelmien maahantuojien joukosta on hankalaa löytää ketään, mitään yhtiötä tai toimijaa, kuka haluaisi tuoda kuluttajille huonoja hedelmiä? Ei sellaisia ole. Jeesuksen hyvä tahto meitä kohtaan on, että meistä voisi löytyä hyvää hedelmää. Näin meille itsellemme huomaa. Ja lähimmäisillemme tapahtuu hyvää. Tässä kaikessa on myös ikään kuin Jumalan taivaallinen leima ja jumalallinen tuoksu mukana. Eihän Jumalan luota tule muuta kuin sitä, mikä on hyvää. Ja sitä, mikä on tarkoitettu meille hyväksi. Yllättävä siunauksen saaja onkin kristitty. Aamen. Rukoillaan. Kiitos Herra, kiitos Jeesus Kristus. Me kiitämme sinua, sinun iankaikkisesta sanastasi. Me kiitämme siitä, että Herra, sinä olet hyvä puutarhuri ja hyvä paimen. Sinä haluat, että me tuottaisimme hyvää hedelmää. Kiitos Herra, että sinä olet lähettänyt pyhän henkesi meihin sisäisesti asumaan ja vaikuttamaan meissä hyvää hedelmää. Herra, minä rukoilen myös, Herra, sinä näet, kuinka on voinut mennä aikaa, että meistä ei ole löytynyt ehkä sellaista hedelmää, mitä sinä haluaisit meistä löytyvän. Mutta Herra, me olemme sinun sanastasi lukeneet ja me uskomme tämän kaiken. Herra, sinä olet kärsivällinen ja pitkämielinen ja haluat vaikuttaa hedelmään. Herra, anna meidän ymmärtää,
että me voisimme saada tämän hedelmän siunaukseksi meille itsellemme sekä lähimmäisillemme. Kiitos Herra, että tähän kätketty suuri siunaus. Herra, anna tänä vuonna, että me voimme ajatella tällä tavoin, kun menemme eteenpäin tätä elämää ja tätä uutta vuotta. Kiitos Herra, että sinä siunaat meitä. Kiitos Herra, että sinä siunaat katsojia, niitä, jotka seuraavat tätä meidän Jumalan palvelusta. Herra, siunaa kotona ja Pyhä Henki, vaikuta sydämissä. Kirkasta Jeesus Kristus, totuus ja armo. Herra, ja vaikuta sydämissä sinun hyvää hedelmää. Herra, vaikuta niin, että me voimme löytää tänä vuonna sinun voimakkaan Pyhän Henkesi avun ja ohjauksen meidän elämäämme. Herra, kiitos, että sinä olet meidän kanssamme myös. Ja Herra, varjelet meitä ja autat meitä joka päivä ja et koskaan meitä hylkää. Näin me rukoilemme, Herra Jeesus, jää meitä siunaamaan. Aamen. Still.
Tahtoisin noin.
katkin riisuvan toisten iän. Useimmat päivät pian kun oloon vaipuu, joitakin kauemmin muistella saan. Kipein ja suloisin niistä jää kaipuu, yhdessä jotka me taivaalle vaan. Kipein ja suloisin niistä jää kaipuu, yhdessä jotka me taivaalle vaan. Huominen päivä jos kädestä Herran, joillekin meistä vielä lahjoitetaan. Sielulla sielua koskettamaan. Rukoillaan rohkeutta ihmisen verran. Sielulla sielua hyvästi, ystävät rakkaat.